heippa Sara, nyt sä oot täällä Blockfesteillä, mitä sä teet täällä? Mä oon täällä itse asiassa meidän firman kautta, missä mä oon töissä, niin tämmöisenä Tyybori-promoottorina. Meillä on ollut lanseerausbileet täällä näin tässä Supervipissä. Me vähän niinku emännöidään tätä Supervippiä, minä ja yksi Eeva. Ja lanseerattiin uusi tämmönen Tyybori Green, kun on Tyybori Lime Cut, niin tää on tämmönen tavallinen basic Tyybori. Okei, ootko paljon nyt tehnyt promoja kesällä? Joo, itse asiassa oikeastaan vaan promoa ja juontokeikkaa. Sillä on elänyt. Päässyt tekemään kaikkia kivoja keikkoja. Okei, no mitenkäs se rakkauselämä voi? No, on yksi semmonen poika, semmonen. Mutta mistä päin hän on? Helsingistä. Ei seurustele tästä nyt vai mitä? Ei me seurustella. Se on vähän tälleen. Koska sä oot hänet tavannut? Tos kesällä. Missäkään me tavattiin, ehkä jossain kaivolla tai jotain. Ihanaa! Hei, kohta alkaa uusi BB-kausi, niin meinaatko mennä katsomaan sitä paikan päälle, kun ne astelee ne uudet asukkaat sinne taloon? En mä kyllä. Mä luulen, että se on joku kutsuvierastilaisuus. En mä usko, että mä... En mä tiedä. Mua ei oikein kiinnosta noi BB-jutut enää yhtään. Okay. Se on vähän... En tiedä. Meinaatko sä katsoa yhtään sitä kautta? En mä usko. En varmaan yhtäkään jakso. Ehkä mä katon silleen läpäli, jos mä satun näkeen, niin jonkun ensimmäisen jakson tai jotain, mutta en mä muuten. Ei kiinnosta. Kiitos sulle työn iloa. Ai, onks hän? Tässä on yksi parhaimmista kavereista, Karita. Moi moi. Onks hän täällä töissä vai? Ei, mä oon ihan vapaalla. Ollaan tos pidempään kautta täällä. Joo, mä oon tässä vieressä nimenomaan, joo, pitämässä tukea yllä. Mä sanoin, että mä en tuu haastattelu, jos ei Karita saa olla mukana.